Oppitunti 1. Tervetulokampanja. Mainitsemasi kampanja kuulostaa kiehtovalta. Se toivottaa kaikki tervetulleiksi koteihinne ja lähiöihinne. Kyllä. Se on hieno aloite yhteisöllisyyden edistämiseksi. Täysin. Yhteyksien rakentaminen voi vahvistaa asuinalueita. Mielestäni se rohkaisee ihmisiä olemaan tekemisissä toistensa kanssa. Kyllä. On erittäin tärkeää luoda yhteenkuuluvuuden tunne. Ja se auttaa murtamaan eri ryhmien välisiä esteitä. Täsmälleen. Jokainen ansaitsee tuntea itsensä tervetulleeksi ja arvostetuksi. Rakastan sitä ideaa. Se on loistava tapa edistää osallisuutta. Etsitään tapoja tukea tällaisia aloitteita omassa yhteisössämme. Oppitunti 2. Kalliovuorten tutkiminen. Osa maan tunnetuimmista vuoristomaisemista on keskittynyt Kanadan kalliovuorille. Täysin. Näkymät siellä ovat yksinkertaisesti henkeä salpaavat. Olen kuullut, että retkeilyreitit tarjoavat uskomattomia panoraamoja. Kyllä. Se on retkeilijän paratiisi, jossa on niin monia vaihtoehtoja tutkittavaksi. Voin vain kuvitella, kuinka majesteettisilta huiput näyttävät henkilökohtaisesti. Ehdottomasti. Siellä oleva luonto ja luonto ovat myös upeita. Haluaisin nähdä turkoosit järvet ja jyrkät vuoret läheltä. Minä myös. Se on kohde, joka todella vangitsee luonnon kauneuden. Suunnitellaan yhdessä matka kokemaan se. Oppitunti 3. Ympäristövastuu. Meidän on tarkasteltava sitä, miten saastuminen on vaikuttanut maaperään, jokiimme ja metsiimme. Täysin. On huolestuttavaa nähdä ympäristövaikutukset. Kyllä, esi-isämme jättivät nämä luonnonvarat meille. Ja meidän vastuullamme on suojella heitä tuleville sukupolville. Täsmälleen. Meidän pitäisi puolustaa kestäviä käytäntöjä vahinkojen kääntämiseksi. Kyllä. Jokainen pieni teko voi edistää isompaa muutosta. On tärkeää lisätä tietoisuutta näistä asioista. Ehdottomasti. Koulutuksella on keskeinen rooli ympäristönsuojelun edistämisessä. Etsitään tapoja osallistua paikallisiin suojelutoimiin. Oppitunti 4. Puhelinetiketti. Kuulitko uudesta pukeutumiskäytännöstä työpaikalla? Ei, mikä on muutos? He ottavat käyttöön rennomman pukeutumiskoodin mukavuuden edistämiseksi. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Uskon, että se voi nostaa moraalia. Kyllä. Ihmiset menestyvät usein paremmin, kun he tuntevat olonsa mukavaksi. Täysin. Mutta ihmettelen, kuinka he määrittelevät rento. Luulen, että ne sallivat vapaa-ajan pukeutumisen, kuten farkut ja kivat paidat. Se on hienoa. On mukavaa saada hieman enemmän vapautta pukeutumisessamme. Kyllä. Kyse on ammattimaisuuden ja mukavuuden tasapainottamisesta. Oppitunti 5. Muutokset käyttäytymisessä. Ihmisille, jotka ovat eläneet koko tämän ajanjakson, muutokset ovat vaikuttaneet melko dramaattisilta. Täysin. Maailma on muuttunut niin monella tavalla, varsinkin sosiaalisesti. Kyllä,
Ja nuo muutokset vaikuttavat usein ihmisten käyttäytymiseen ja asenteisiin. Minusta on kiehtovaa, kuinka historialliset tapahtumat muokkaavat jokapäiväistä elämäämme. Täsmälleen. Ihmiset sopeutuvat ympäristöönsä luoden uusia normeja ja perinteitä. Kyllä, ja on mielenkiintoista nähdä, kuinka eri sukupolvet reagoivat näihin muutoksiin. Oikein. Jokaisella sukupolvella on omat ainutlaatuiset haasteensa ja voittonsa. Uskon, että näiden käytösten ymmärtäminen auttaa meitä saamaan paremman yhteyden muihin. Ehdottomasti. Se muistuttaa meitä yhteisestä ihmiskokemuksestamme. Oppitunti 6. Viikonloppumatka. Kuulostaa täydelliseltä. Kauanko aiot jäädä? Viikoksi ja sitten kotiin. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan. Se on mukava aika todella nauttia kokemuksesta. Kyllä, haluan yrittää niin paljon kuin mahdollista ollessani siellä. Mitä sinun täytyy nähdä matkallasi? Haluaisin käydä paikallisilla markkinoilla ja historiallisissa kohteissa. Se kuulostaa jännittävältä. On aina hauskaa oppia uusia kulttuureja. Täysin. Haluan uppoutua paikallisiin tapoihin. Ja muista ottaa paljon kuvia muistaaksesi hetket. Oppitunti 7. Terveellisen syömisen muutokset. Se on hienoa. Mitä muutoksia olet tehnyt ruokavalioosi? No, olen alkanut sisällyttää aterioihini enemmän hedelmiä ja vihanneksia. Se on fiksu liike. Tuoretuotteet ovat erittäin tärkeitä terveydelle. Kyllä. Tunnen itseni energisemmäksi ja ateriani ovat nyt värikkäämpiä. Rakastan sitä. Terveellinen syöminen voi olla yhtä nautinnollista kuin hyödyllistä. Täsmälleen. Pyrin myös vähentämään prosessoituja elintarvikkeita niin paljon kuin mahdollista. Se on hyvä idea. Kokonaiset ruuat tarjoavat parempaa ravintoa. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka pienillä muutoksilla voi olla suuri merkitys. Olen samaa mieltä. Jaetaan terveellisiä reseptejä seuraavan kerran KUN kokkaamme yhdessä. Oppitunti 8. Pysy motivoituneena. Olen huomannut, että treenikaverin saaminen auttaa pitämään minut motivoituneena lähtemään joka päivä. Se on loistava strategia. Se tekee harjoittelusta nautinnollisempaa, eikö niin? Kyllä. Pidämme toisiamme tilivelvollisina, mikä on todella hyödyllistä. Täysin. On mukavaa, että on joku, jonka kanssa jakaa matka. Lisäksi voitte työntää toisianne kokeilemaan uusia harjoituksia. Täsmälleen. Se pitää asiat tuoreena ja jännittävänä rutiinissa. Uskon, että se auttaa myös juhlimaan toistensa edistymistä. Kyllä. Pienellä kannustuksella pääsee pitkälle kuntoilussa. Etsitään yhdessä aikaa treenata ja motivoida toisiamme. Oppitunti 9. Viikonlopun matkasuunnitelmat. Mielestäni viikonloppumatka olisi ihanteellinen. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Milloin haluat lähteä? Voimme lähteä aikaisin lauantaina ja palata sunnuntaina. Täydellinen. Se antaa meille koko päivän tutkittavaa. Kyllä. Voimme ottaa kaiken irti poissaoloajastamme.
Onko sinulla mielessä jokin tietty kohde? Ajattelin lähteä vuorille patikoimaan. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan luonnossa olemista. Minä myös. Aloitetaan matkan yksityiskohtien suunnittelu. Oppitunti 10. Huoneiden saatavuus. Kyllä, meillä on sinulle huone. Fantastinen. Odotamme innolla oleskeluamme. Hienoa. Onko sinulla erityisiä mieltymyksiä huoneellesi? Haluaisin huoneen, josta on kaunis näköala, jos mahdollista. Täysin. Meillä on useita vaihtoehtoja kauniilla maisemilla. Se kuulostaa täydelliseltä. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja nauttimaan nähtävyyksistä. Onko jotain muuta, mitä haluaisit pyytää oleskelusi aikana? Ehkä joitain suosituksia paikallisista nähtävyyksistä. Tietenkin. Annan sinulle luettelon paikoista, jotka on nähtävä. Oppitunti 11. Venäjän vallankumous. 1900-luku toi Venäjälle monia muutoksia, erityisesti vallankumouksen aikana. Kyllä. Se oli niin myrskyisää aikaa, jossa oli niin paljon vaakalaudalla kaikille mukana olleille. Täysin. Monarkian kaatuminen muutti historian kulun. Ja Anastasian kaltaisista hahmoista tuli tämän muutoksen symboleja. Kyllä. Hänen tarinansa on sekä traaginen että kiehtova. Ihmettelen, kuinka erilaiset asiat olisivat olleet, jos vallankumousta ei olisi tapahtunut. On mielenkiintoista pohtia vaihtoehtoista historiaa. Ehdottomasti. Vaikutus kulttuuriin ja yhteiskuntaan oli syvä. Se on muistutus siitä, kuinka nopeasti asiat voivat muuttua maailmassa. Oppitunti 12. Matkatarinoita. Kävin hiljattain matkalla Balilla viime kuussa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä oli suosikkisi matkalla? Rakastin rantojen tutkimista, ne olivat aivan upeita. Olen kuullut auringonlaskujen olevan henkeä salpaavia. Kyllä, ne todella ovat. Jokainen niistä tuntui maalaukselta taivaalla. Oletko kokeillut paikallista ruokaa siellä ollessasi? Oi, ehdottomasti. Maut olivat uskomattomia, etenkin tuoreet merenelävät. Voin vain kuvitella. Balilla on niin rikas kulinaarinen kohtaus. Se todella tekee. En malta odottaa, että pääsen takaisin ja tutkimaan lisää. Oppitunti 13. Piano Passion. Kuulin sinun soittavan pianoa, se on mahtavaa. Kyllä. Rakastan musiikin soittamista. Esitätkö jossain bändissä? En tällä hetkellä, mutta olen aina halunnut liittyä sellaiseen. Se olisi jännittävää. Toisten kanssa leikkiminen tuo erilaista energiaa. Se todella tekee. Uskon, että yhteistyö voi innostaa luovuuteen. Täysin. Lisäksi se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä, jotka jakavat intohimosi. Kyllä. Haluaisin löytää paikallisen ryhmän, jonka kanssa jammittää. Kannattaa ehdottomasti perehtyä asiaan. Se voi johtaa uskomattomiin mahdollisuuksiin. Aion. Musiikki on loistava tapa olla yhteydessä muihin.
Oppitunti 14. Henkilökohtaisia tarinoita. Se on tarina, jota en lukenut kirjasta tai oppinut luokkahuoneessa. Se kuulostaa kiehtovalta. Mistä tarinassa on kyse? Näin sen ja koin sen, kuten monet teistä. Se tekee siitä niin paljon vaikuttavamman. Omakohtaiset kokemukset resonoivat aina. Kyllä. Ne muokkaavat ymmärrystämme maailmasta ainutlaatuisella tavalla. Olen samaa mieltä. Näiden tarinoiden jakaminen voi innostaa muita pohtimaan omia matkojaan. Täsmälleen. On tärkeää jakaa sekä taistelut että voitot. Kyllä. Nämä kertomukset auttavat meitä yhdistämään syvemmällä tasolla. Haluaisin kuulla lisää kokemuksistasi. Oppitunti 15. Valokuvausintohimo. Kameralla voi silti ottaa kauniita kuvia, jopa vanhemmilla malleilla. Se on totta. Kaikki riippuu valokuvaajan taidoista. Kyllä. Hyvällä silmällä voi olla valtava ero valokuvauksessa. Pidän siitä, että jotkut ihmiset voivat vangita tunteita linssiensä läpi. Täsmälleen. Se on kuin tarinan kertominen ilman sanoja. Kyllä. Millaisesta valokuvaamisesta pidät? Minua kiinnostaa erityisesti maisemakuvaus. Se on upeaa. Luonnolla on niin paljon kauneutta tarjottavanaan. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan yhdessä valokuvakävely joskus. Oppitunti 16. Huonenäkymät. Näkymät ja tilavat huoneet kuulostavat uskomattomilta. Kyllä. Rakastan olemista paikassa, joka tuntuu avoimelta ja kutsuvalta. Teitkö lopullisen päätöksen yöpymispaikastasi? Kalistun kohti paikkaa, josta on sekä upeat näkymät että mukavuus. Se kuulostaa täydelliseltä. Oikea ilmapiiri voi vaikuttaa kaikkeen. Täysin. Se parantaa koko matkakokemusta. Kyllä, ja on mukavaa, että sinulla on viihtyisä tila, johon voit palata tutustumispäivän jälkeen. En malta odottaa, että pääsen istumaan parvekkeella ja nauttimaan maisemista. Minä myös. Viimeistetään suunnitelmamme pian. Oppitunti 17. Huomisesta alkaa. Huomisesta alkaen voimme aloittaa uuden rutiinimme. Okei, tuo näyttää toteutettavalta. Pitäisikö meidän keskittyä tiettyihin tavoitteisiin? Kyllä. Uskon, että se auttaisi asettamaan itsellemme selkeitä tavoitteita. Olen samaa mieltä. Se pitää meidät motivoituneena ja raiteilla. Mitä jos aloitamme liikunnasta ja terveellisestä syömisestä? Se kuulostaa hienolta. Tasapainoinen lähestymistapa on tärkeä. Kyllä. Voimme tukea toisiamme matkan varrella. Täysin. Kaverin saaminen helpottaa sitoutumista. Käykäämme sisään säännöllisesti pitääksemme toistemme vastuun. Oppitunti 18. Puhdistusstrategia. Hyvä valinta. Otetaan kaikki pois ja lajitellaan tavarat säilytys, lahjoitus- tai hävittämispinoihin. Kuulostaa vahvalta suunnitelmalta. Se auttaa meitä näkemään, mitä todella tarvitsemme. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon tavaraa kertyy ajan myötä.
Kyllä. Joskus pidämme kiinni asioista, jotka eivät enää palvele meitä. Oikein. Tämä prosessi on virkistävä ja vapauttava. En malta odottaa, kuinka paljon tilaa luomme. Se tuntuu paljon kevyemmältä, kun olemme valmiit. Kyllä. Lisäksi esineiden lahjoittaminen voi auttaa muita, mikä on palkitsevaa. Täysin. Aloitetaan. Olen valmis purkamaan. Oppitunti 19. Toiminnan suunnittelu. Ajattelin aikatauluamme. Voisimme tehdä yhden toiminnan aamulla ja toisen myöhään iltapäivällä. Tuo kuulostaa hyvältä idealta. Se antaa meille aikaa rentoutua välillä. Kyllä. Varataan liput iltapäivätapahtumaan. Hienoa. Mitä sinulla oli aamulla mielessä? Ehkä voimme vierailla paikallisessa museossa tai lähteä patikoimaan. Rakastan niitä vaihtoehtoja. Molemmat sopivat täydellisesti päivän aloitukseen. Täsmälleen. Päätetään pian, jotta voimme tehdä tarvittavat järjestelyt. Kyllä. Olen innostunut tutkimaan kaikkea. Minä myös. Tästä tulee upea päivä. Oppitunti 20. Muutokset käyttäytymisessä. Ihmisille, jotka ovat eläneet koko tämän ajanjakson, muutokset ovat näyttäneet varsin merkittäviltä. Täysin. On kiehtovaa, kuinka yhteiskunnalliset muutokset voivat vaikuttaa käyttäytymiseen. Kyllä, ihmisten tapa olla vuorovaikutuksessa toistensa kanssa on kehittynyt paljon. Olen samaa mieltä. Esimerkiksi teknologia on muuttanut viestintätyylejä. Täsmälleen. Ihmiset ovat enemmän yhteydessä toisiinsa, mutta joskus tuntevat olevansa eristyneitä. Se on totta. On mielenkiintoista, miten tämä dynamiikka näkyy jokapäiväisessä elämässä. Kyllä, ja näiden muutosten ymmärtäminen voi auttaa meitä navigoimaan suhteissa paremmin. Ehdottomasti. Kyse on sopeutumisesta ympäröivään maailmaan. Mielestäni on tärkeää pohtia, kuinka voimme parantaa vuorovaikutustamme. Oppitunti 20. Pakkaamisen perusasiat. Älä unohda pakata mukaan vaelluskengät, aurinkovoidetta, hyönteiskarkotteita ja ensiapulaukku. Hyvä soitto. Nämä esineet ovat välttämättömiä onnistuneelle vaellukselle. Kyllä. Oikeat jalkineet voivat olla suuri merkitys polulla. Täysin. Mukavuus on avainasemassa, kun olet ulkona tuntikausia. Ja aurinkovoide on pakollinen suojaamaan auringon polttamilta. Ehdottomasti. Opin sen kovalla tavalla viimeisellä vaelluksellani. Hyönteisten karkotusaine on yhtä tärkeää pitääksesi hyönteiset loitolla. Kyllä. En kestä, kun hyttyset pilaavat kauniin päivän. Ja ensiapulaukku varmistaa, että olemme valmiita pieniin vammoihin. Oppitunti 22. Ruoanlaittostrategia. Se on hyvä suunnitelma. Aloitan kuulottamalla sipulia ja valkosipulia. Täydellinen. Nämä aromit täyttävät keittiön niin lämpimällä tuoksulla. Kyllä, ja sitten lisään tomaatit, jotta ne kiehuvat. Kuulostaa herkulliselta. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaiset ainesosat voivat luoda taikuutta. Täsmälleen. Mitä muuta meidän pitäisi mielestäsi sisällyttää ruokaan?
Ehkä tuoreita yrttejä lisämakua varten. Hieno idea. Tuore basilika tai oregano korostaisi ruokaa. Täysin. Varmista, että meillä on kaikki valmiina ennen kuin aloitamme. Odotan innolla tätä ateriaa yhdessä. Oppitunti 23. Viikonloppusuunnitelmat. Se kuulostaa hauskalta. Kauanko aiot viipyä matkallasi? Viikoksi ja sitten kotiin. Olen innoissani tutkimaan. Viikko on täydellinen aika nähdä paljon. Kyllä, minulla on luettelo paikoista, joissa haluan käydä siellä ollessani. Se on hienoa. Mikä on listasi kärjessä? Haluan todella käydä paikallisilla markkinoilla ja kokeilla katuruokaa. Hämmästyttävä. Katuruoka on usein paras tapa kokea paikka. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen maistamaan kaikkia erilaisia makuja. Suunnittelemme matkareittimme hyvin. Oppitunti 24. Ruokavalion muutokset. Se on hienoa. Mitä muutoksia olet tehnyt ruokavalioosi? No, olen alkanut sisällyttää enemmän kokonaisia ruokia ja vähemmän prosessoituja tavaroita. Se on fiksu liike. Kokonaisten ruokien syöminen voi todella parantaa terveyttäsi. Täysin. Tunnen itseni energisemmäksi, kun tein nämä muutokset. Kyllä. Tuoreet hedelmät ja vihannekset tekevät suuren eron. Aloitin myös aterioiden valmistuksen, mikä auttaa minua pysymään raiteilla. Se on loistava strategia. Se säästää aikaa viikon aikana. Täsmälleen. Lisäksi on tyydyttävää, että terveelliset ateriat ovat valmiina. Haluaisin kuulla lisää ateria-ideoistasi. Oppitunti 25. Kuntomotivaatio. Pysyäkseni motivoituneena huomaan, että treenikaveri todella auttaa. Se on hieno idea. Se tekee harjoituksista paljon nautinnollisempaa. Täsmälleen. Pidämme toisiamme tilivelvollisina, mikä on niin tärkeää. Olen samaa mieltä. On mukavaa, että joku kannustaa sinua tulemaan paikalle. Kyllä, ja se voi johtaa uusien harjoitusten kokeilemiseen yhdessä. Täysin. Se pitää asiat tuoreena ja hauskana. Lisäksi toistensa edistymisen juhliminen on rohkaisevaa. Kyllä. Pienellä motivaatiolla voi päästä pitkälle kuntoilussa. Keksitään joskus aikaa treenata yhdessä. Oppitunti 26. Viikonloppumatka-ideoita. Luulen, että viikonloppumatka olisi meille ihanteellinen. Se kuulostaa täydelliseltä. Milloin haluat lähteä? Voimme lähteä aikaisin lauantaina ja palata sunnuntaina. Se antaa meille runsaasti aikaa tutkia. Täsmälleen. Onko sinulla päämäärä mielessä? Entä vuoret? Haluaisin lähteä patikoimaan. Hieno valinta. Maisemat olisivat upeat. Kyllä. Pakkaa varusteet ja tehdään suunnitelmia. Olen innoissani. Tästä tulee upea pakopaikka. Oppitunti 27. Pasta-ainekset. Tarvitsemme lisäaineita aterian loppuun saattamiseksi.
Oikein. Minusta meidän pitäisi tehdä pastaruoka. Kuulostaa hyvältä. Millaista kastiketta meidän tulisi käyttää? Rakastan klassista marinaaraa, se on aina hitti. Se on loistava valinta. Tuore basilika parantaa sitä todella. Kyllä. Ja meidän pitäisi lisätä valkosipulia lisämakua varten. Täydellinen. Kerätään kaikki, mitä tarvitsemme sen toteuttamiseksi. En malta odottaa, että pääsen tekemään yhdessä jotain herkullista. Minä myös. Tuoreista raaka-aineista valmistaminen on parasta. Oppitunti 28, London Eye. London Eye-ajelu tarjoaa upeat näkymät kaupungin horisonttiin. Täysin. Se on pakko tehdä Lontoossa vieraillessa. Kyllä. Panoraamanäkymät ovat henkeä salpaavat, etenkin auringonlaskun aikaan. Voin vain kuvitella, kuinka kauniilta se näyttää sieltä ylhäältä. Täsmälleen. Thamesin ja kaikkien maamerkkien näkeminen on uskomatonta. Ottaisin mielelläni paljon kuvia sieltä ylhäältä. Kyllä. Se on täydellinen paikka ikimuistoisille kuville. Varmistetaan, että sisällytetään se matkasuunnitelmaamme. Ehdottomasti. Siitä tulee matkamme kohokohta. Oppitunti 29, kotitekoinen pizza. Se kuulostaa hauskalta. Mitä kokkaat tänään? Teen kotitekoista pizzaa tyhjästä. Todella. Se on mahtavaa. Mitä täytteitä aiot käyttää? Ajattelen klassista margheritaa, jossa on tuoretta basilikaa ja mozzarellaa. Se kuulostaa herkulliselta. Tuoreet ainesosat tekevät kaiken eron. Kyllä. Rakastan, kuinka muokattavissa pizza voi olla. Täysin. Voisimme tehdä jopa 1,5 pizzaa monipuolisuuden vuoksi. Hieno idea. Tehdään yhdessä hauskoja täytteitä. Odotan sitä innolla. Yhdessä ruoanlaitto on aina mukavaa. Oppitunti 30, presidentin pyrkimykset. On mielenkiintoista, kuinka hänestä tuli tunnettu Teksasin ulkopuolella. Kyllä, mutta miksi niin monet ihmiset halusivat hänen asettuvan presidentiksi vuonna 2000? Luulen, että hänen karismaattinen persoonallisuutensa veti ihmiset puoleensa. Täysin. Hänellä oli tapa olla yhteydessä ihmisiin henkilökohtaisella tasolla. Lisäksi hänen taustansa Teksasin politiikassa antoi hänelle vahvan perustan. Kyllä. Se oli ratkaisevan tärkeää kansallisen huomion ja tuen saamiseksi. Monet pitivät häntä tuoreena vaihtoehdona vakiintuneille poliitikoille. Täsmälleen. Hänen viestinsä resonoi monien äänestäjien keskuudessa. On kiehtovaa, kuinka yleinen käsitys voi muuttua niin nopeasti politiikassa. Oppitunti 31, puiden istuttaminen. Uskon, että puita istuttavien organisaatioiden tukeminen voisi vaikuttaa asiaan. Täysin. Puut ovat elintärkeitä ympäristöllemme ja ilmastollemme. Kyllä. Ne auttavat vähentämään hiilidioksidia ja tarjoavat happea. Lisäksi ne luovat elinympäristöjä villieläimille, mikä on niin tärkeää. Täsmälleen. Ja puiden istuttaminen voi myös kaunistaa yhteisöjä.
Kyllä. Se on yksinkertainen teko, jolla voi olla pysyvä vaikutus. Pidän siitä, miten tällaiset aloitteet saavat ihmiset mukaan ympäristönsuojeluun. Ehdottomasti. Se rohkaisee kaikkia osallistumaan planeettamme suojelemiseen. Etsitään yhdessä paikallisia järjestöjä, joita voimme tukea. Oppitunti 32. Seuranta. Meidän on seurattava kaikkea varmistaaksemme, että se on oikeilla jäljillä. Kyllä, erinomaista. Meillä ei ole varaa viivästyttää tätä projektia. Täsmälleen. Oikea-aikainen kommunikointi on avainasemassa, jotta asiat sujuvat sujuvasti. Olen samaa mieltä. On tärkeää tarkistaa kaikki mukana olevat. Tehdään luettelo kaikista tehtävistä, jotka vaativat huomiotamme. Hyvä suunnitelma. Tällä tavalla voimme priorisoida sen, mikä on kiireellisin. Kyllä. Otan yhteyttä toimittajiin päivityksiä varten. Ja voin ottaa yhteyttä tiimiin vahvistaakseni heidän edistymisensä. Täydellinen. Kokoonnumme myöhemmin uudelleen keskustelemaan seuraavista vaiheistamme. Oppitunti 33. Muutoksissa liikkuminen. Missä määrin olet huomannut muutokset ympäristössäsi? Se on vaikuttavaa. Olen nähnyt viime aikoina monta muutosta. Löysitkö lopulta perille vai tarvitsitko apua? Onnistuin löytämään tieni, mutta se oli aluksi hieman hämmentävää. Voin samaistua. Uudet paikat voivat olla ylivoimaisia, kunnes tutustut. Kyllä, mutta tutkiminen voi myös olla osa hauskaa. Täysin. Jokainen käännetty kulma voi johtaa uusiin löytöihin. Rakastan seikkailua löytää piilotettuja helmiä kaupungista. Minä myös. Se tekee matkasta paljon jännittävämmän. Oppitunti 34. Ostosseikkailut. Aika hauskaa. Minne menit? Kävin muutamilla paikallisilla markkinoilla ja löysin hienoja kauppoja. Suositteletko hyviä kauppoja? Kyllä. Löysin upean putiikin ainutlaatuisilla vaatteilla. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan löytää tällaisia piilotettuja helmiä. Minä myös. On aina jännittävää löytää jotain erityistä ja erilaista. Löysitkö jotain, mitä et voinut olla ostamatta? Täysin. En voinut jättää väliin kaunista käsin tehtyä huivia. Se on upeaa. Huivit voivat todella lisätä tyyliä mihin tahansa asuun. Oppitunti 35. Kohteliaisuudella on väliä. Jotkut käytökset saattavat ärsyttää muita, on tärkeää olla tietoinen. Täysin. Kohtelias ihminen välttää musiikin soittamista liian kovaa julkisilla paikoilla. Kyllä. Se on hyvä esimerkki muiden huomioimisesta. Uskon, että yksinkertaisilla ystävällisillä teoilla voi olla suuri merkitys. Ehdottomasti. Se luo kaikille miellyttävämmän ympäristön. Kyllä, ja se antaa positiivisen sävyn sosiaaliseen vuorovaikutukseen. Olen samaa mieltä. Kohteliaisuus voi johtaa parempaan viestintään. Täsmälleen. Tehdään siitä, että harjoittelemme ystävällisyyttä jokapäiväisessä elämässämme.
Se on hieno idea. Pienillä eleillä voi olla suuri vaikutus.